Mitä teistä tulee, kun te valmistutte? Merkonomeja. Molemmista? Joo. No mitä kaikkea tällä alalla tehdään? No tällä alalla opiskellaan justiinsa tätä liiketalouden puolta. Täällä somistetaan ikkunoita, opiskellaan tätä asiakaspalvelua. Sitten vähän syvemmin näitä kaikkia katetuottolaskelmia ja muuta semmoista. No miksi te olette hakenut tänne? Mä tykkään tosi paljon asiakaspalvelusta. Ja siksi. Se asiakaspalvelusta tykkääminen on varmaan aika tärkeä. Joo, on. No onko opiskelu ollut sitten semmoista, kun te odotitte, kun te haitte tänne? Joo, on se kyllä minun mielestä, että ajattelin, että tämä on semmoista mukavaa ja mielekästä hommaa, niin sitä se on kyllä ollutkin, että olen tyytyväinen. Onko ollut jotakin positiivisia yllätyksiä? No esiin tämä kauppahomma, mikä on tässä nyt, niin se on tosi positiivinen homma, että pääsee tekemään sitten. No mistä tältä alalta valmistuneita voi pongailla työelämästä? Kaupan kassoilta, toimistoista, konttoreista. Tosi paljon erilaisia paikkoja. Joo, ihan laajasta laita. No, minkä tyyppiselle ihmiselle te suosittelisitte tätä alaa? No itse ainakin suosittelisin semmoiselle ulospäin suuntautuneille sosiaalisille ja tämmöisille, että jotka tykkää justiinsa palvella ihmisiä ja tämmöistä niille. No onko jotakin, mitä pitää ottaa huomioon, kun hakkee tänne? No se, että tykkää oikeasti työskennellä asiakkaiden kanssa ja välittää niistä ja ottaa ne huomioon. Tarviiko osata jotain, kun tänne tulla? No ei tässä oikeastaan mitään semmoista, mitä tällä alalla tarvitsee osata, kunhan puhua. Täällä opetellaan kaikki ihan perusteellisesti, mitä tarvitsee työelämässä sitten. No onko mitään sellaista, mistä olisi hyötyä, kun tulee tänne, että jos osaa etukäteen jo jotakin? No, sosiaaliset taidot. Ne on kyllä yksi semmoinen, että osaa puhua muillekin ihmisille kuin kavereille, niin se on aina iso etu siihen. No, mitä valmiuksia tämä antaa loppuelämään nähdä, että jos ei jääkään tälle alalle, niin mitä hyötyä tästä jää sitten? No esim. Mitä me tehdään kaikkia näitä katetuottolaskelmia ja muuta matikallisia mutkia, niin niitä oppii tekemään. Ja totta kai silleen valmennetaan tähän asiakaspalveluun, niin pystyy olemaan sosiaalisempi ihminen ja tämmöinen, että totta kai se muissakin töissä hyödyttää sitten, että nämä tajut kunnossa. No mikä on ollut parasta tähän mennessä teidän opiskelutta aikana? Ehkä tämä kauppa. Tämä kauppa minunkin mielestä. Niin positiivinen yllätys on ollut, että